Tervetuloa U-studioon. Tällä kertaa otetaan käsittelyyn estejuoksija Jukka Keskisalon tilanne. Keskisalo aloittaa kisaurakkaansa keskiviikkona 3000 metrin esteiden karsinnassa. Jari, tämä on Keskisalon pääkisa, karsinta. Karsinta on nyt, tai alkuerä, niin on se, mikä pitää nyt juosta kyllä todellakin tosissaan. Jatkoon pääsy ei ole ollenkaan nyt niin kuin varmaa tämän kevään näytöllä. Onko Jukka kunnossa sitten ollenkaan? No, se on vähän kaksipippuinen kysymys, että hän on kyllä toisaalta elämänsä kunnossa. Että hän, viime harjoitustalvi oli tosi hyvä. Tuossa keväällä näytti, että nyt ollaan niin kuin menossa niin kuin todella hyvää kautta kohti. Eikä hän edelleenkään siinä kunnossa sinällään ole mitään, mutta tämä kestävyysjuoksu on hankalaa taiteilua niin kuin sen, tavallaan sen kestävyyskunnon ja sitten sen niin kuin vauhtikunnon kanssa. Ja tämä niin kuin vauhdin esiin saaminen, niin se on ollut Jukalla aina vaikea prosessi. Se on aina vienyt sinne loppu kesällä ja niin tässä on näköjään nytkin käymässä. Eli periaatteessa EM-kisat tulee nyt kuitenkin kesäkuun lopussa, niin tulee Jukalle liian aikaisin. No kyllä ne nyt vähän tulee, että hän on kyllä ottanut sen huomioon tuossa valmistautumisessa ja siinä mielessä niin on pikku yllätys, että tämä on nyt ollut näin tahmeita tämä niin kuin kunnon esiin saaminen. Tietysti eihän hän ole ihan kunnon kisoissakaan tässä juossut ja tässä on paljon semmoisia niin kuin kysymysmerkkejä, että onko ikään kuin jäänyt suorituskykyä vähän nyt niin kuin näyttämättäkin. Mut kyllä tuo kokonaisuus, kun sitä hänen juoksuaan katsoi, niin ei siinä nyt ihan sitä semmoista imua ole, mikä on silloin ollut, kun hänellä oikeasti kuulukkeen. Niin, palataan EM-kisojen karsintaan. Millaista juoksua siellä vaaditaan, että pääsee sitten finaaliin? No, sehän yleensä menee semmoiseksi niin kuin kyttäilyksi ja tönimiseksi ja hirmu hankalaksi ruuhkissa sekoiluksi. Et siinä täytyy olla niin kuin pää kylmänä, ettei niin kuin ensinnäkin pitää huolen siitä, ettei mene nurin missään kohin ja ei jää minkäänlaisiin pusseihin. Ja sitten siellä tullaan se viimeinen kiekka aika reipasta vauhtia. Niin kuin normaalioloissa, niin Jukkahan pystyy semmoisen kisan kyllä hoitamaan. Nyt on vähän semmoinen, että jos se kovin tökköstä se juoksu on, niin se voi olla sitten niin kuin hankalaa niin kuin hallita sitä alkuerääkin tässä mielessä. Että kyllä tämä vähän haastava paikka on. Niin, mitä sitten, ketkä on estekisan suosikkeja? No, siellä ei nyt ole oikein yhtä suosikkia, varsinkin vieläkään ei oikein uskalla niin kuin sanoa, että mitä nuo ranskalaiset tekee, että ilmeisesti Tahri jää pois. Ja tästä Penappadista mä nyt en tiedä, jos hän tulee radalle, niin totta kai hän on niin kuin sillä niin kuin, vaikka ei ole tänä vuonna mitään ihmeellisiä hänkään näyttänyt, niin kyllähän kuitenkin semmoinen niin kuin suosikki on siinä kisassa. Mutta sitten siinä on kyllä mielenkiintoisia haastajia, iso nippu, siellä on näitä Puolan kavereita ja siellä on vaikka ketä. Itse asiassa Keskisalokin kuuluu semmoiseen tasaiseen porukkaan, joka pystyy sen jonkun 8-15 juoksemaan, jos niin kuin sopiva kisa tulee. Kukaan eurooppalainen estejuoksija ei ole tällä hetkellä Euroopan ennätyskunnossa. Mä luulen, että mitalit tullaan jakamaan jossakin niin 8-15-8-20 välissä. Eli semmoisella vauhdilla, mitkä olisi niin normaali Keskisalolle ihan arkipäivää, mutta mä en tiedä, onko tuo Keskisalo normaali vai ei. Näin, koska se on eka karsinta ja sitten vasta käydään saumoja finaaliin. Mm. Niinhän se pitää tehdä. Kyllä, näin se on. Näin, tosiaan Keskisalon urakka alkaa keskiviikkona sitten alkuerissä ja jos hän pääsee finaaliin, ne on sitten ilmeisesti perjantaina. U-studio kiittää.